Se on matikka. Pienikokoinen. Ainekset on tuolla: puikulaperunaa, purjoa, porkkanaa, tilliä, keltasipulia, pari laakerilehteä, merisuolaa, pippuria. Niitä on jo täällä. Eli me keitetään tossa ensin tuo matikka tuossa liemessä, mihinkä on laitettu jo suolaa ja pippuria, ja sitten tulee laakerilehdet. Ja sitten mulla on toinen kattila täällä porisemassa, mihinkä tulee sitten perunat, sipulit ja porkkana jo kiehumaan ja keittymään. Et kun tästä on saatu hyvä kalaliemi sinne ja sitten lihat irrotella. Mutta sitten on vielä yksi eri juttu tässä, eli täällä on paistinpannu odottelemassa. Ja se taas tarkoittaa sitä, että olisi tarkoitus tänään paistaa pala tosta fileestä ja laittaa sitten se valmiin keiton päälle sitä filettä. Saa nähdä, mitä tulee. Välivaihe. Siellä on nyt sitten laitettuna nuo matikan palaset kiehumaan. Vettä en paljon, koska ei ole tarkoitus tehdä mitään soppaa, mistä joutuu syömään taas viikon. Ja annetaan ne olla siinä. Lyödään vaan kansi päälle. Siellä on nyt vähän tilliä, vähän purjoa. Sitten siellä on ne laakerilehdet, suola ja pippuri. No sitten tästä porkkana palasiksi ja purjo mulla onkin pakkasesta aina valmiiksi paloteltuna, koska mä käytän sitä kovin monin kiruu kiinni. Ne on siinä. Muutama rääpäle on filettä, niin sen mä sit paistan myöhemmin. Palataan hetken päästä taas asiaan. No niin. Sitten vielä viimeiset perunan palaset tonne kattilaan. Tuossa nyt kun ostin tänään semmosen matikan, missä ei oo mikä on silleen laitettu, että siitä on jo se nahka nyletty pois ja on perattu. Se on tälleen kotioloissa nahka on aika vaikea tai en mä tiedä onko nyt vaikea, mutta ei ole kovin helppo nykästä, niin on helppo ostaa se valmiiksi perattu. Mutta siinä on sitten se huono puoli tietenkin se, että siellä ei ole sitä mateen mätiä, jos on, ja sitten ei ole sitä tietenkään sitä mateen maksaa. Eli ne on sitten vähän niin kuin menetetty, mutta toisaalta helppous. Siellä pohisee, antaa olla vielä ihan rauhassa, että maustuu kunnolla. Eli nyt sitten on matikan palaset on kiehahtanut ja mä erottelen ne sieltä. Liemi meni tonne, missä on perunat ja sipulit ja porkkana, mausteet. Ja nyt sitten erotellaan tästä sitten parhaat palat ja laitellaan tonne keiton joukkoon. Sillä aikaa saa tuo muu keitto vielä kiehahtaa. Ja katsoo, ettei tule semmoista mössöä, niin kuin semmonen medium keitto. Eli nyt mulla on tässä pannulla sitten pienet palaset filettä, mitä on tässä kääntynyt. Pikkusen laitan pippuria ja suolaa tähän pintaan ja voin kerran. Ja sit kun on ihan tuore kala ja varsinkin matikka, niin kannattaisi painella lastolla, jos olisi isommat fileet isommasta kalasta, niin painella vähän pelistetusti se kippuroita, niin kuin nyt tässä tulee. Mutta koska nämä tulee keiton päälle mausteeksi ja semmoiseksi makusteluun, niin sillä ei oikeastaan niin hirveästi merkitystä, että minkä näköisiä ne palaset on. Että tarkoitus on vaan vähän ruskistaa niitä. Mutta jos olisi enemmän voita pannulla, niin voisi sitten vielä vähän lapioida sitä voita tuohon päälle. Mulla on vaan tämmöistä oiveriiniä. Siinä pohisee. Mennään vielä vähän tilliä tuohon pintaan. Annetaan hetki makustua ja sitten sen jälkeen mä lisään ne tonne keittoon. Ja tietysti kermat tulee. Soppa olisi valmis. Pinnalla on sitä paistettua madetta. Pienet palat filettä. Ja kohta sitten tiedetään, että miten se toimii ja miten maistuu.